Käydään tässä läpi sitten Siron web-raportteja. Nämä on nyt uudistettu tässä viime vuoden loppupuolen aikana ja mä kerron nyt näistä uusista raporteista. Eli nyt on yksi salasana per sairaala, jolla pääsee kaikki näihin kolmeen eri seurantosion raporttiin ja sairaala voi itse päättää, että kenelle se salasana kerrotaan. Ja toisin kuin aiemmin, niin se salasana ei vanhene. Sitten jokaiseen näin eri seurantaosien raporttiin on oma web-osoite ja me lähetetään se sitten teille. Ja se on niin kuin osoite, josta te saatte omat tietonne sieltä ja sitten yhteiset tiedot myös. Ja mä näytän tässä tarkkaan sitten, että mitä näissä eri kolmessa raportissa on ja miten niitä käytetään. Mutta oletuksena siellä näytetään tiedot niin kuin koko seuranta-ajalta ja kaikista sairaaloista. Sitten voi erikseen valita, että jos haluaa tarkastella omaa sairaalaa tai jotain tiettyä vuotta tai tiettyä kuukautta. Ja sitten seurantaosiosta riippuen voi tehdä jotain muitakin tarkempia valintoja. Ja sitten ne raportit mukautuu siihen. Ja tuossa raportin alussa näkyy sitten ne valitut hakuehdot. Ja ne tiedot normaalisti ne näytetään sinne niin kuin web-sivulla taulukoina, mutta ne voi ottaa myös Exceliin tai PDF-ksi tai tekstitiedostoon. Siellä on semmoiset CSV ja Excel ja PDF-linkit sitten siinä alussa. Ja tämmöiset ranking-listaukset tulee sitten myöhemmin tässä keväällä käytettäväksi. Joo, ja ranking-listaus tarkoittaa tosiaan sitä, että ilmaantuvuus tai esiintyvyys taulukkoa, jossa näkee oman sairaalan sijoituksen niin kuin tässä infektioiden esiintyvyyslistassa, mutta ei näe sitten, mitä ne muut sairaalat on. Että pystyy vertaamaan, että miten oma sairaala sijoittuu. Niin tämmöiset tulee tässä myöhemmin keväällä sitten vielä lisäksi. Tässä on nyt esimerkkinä veriviljelypositiiviset sairaalainfektiot ja mitä hakuehtoja niissä on mahdollista käyttää. Eli on tämä aika, joka on oletuksena koko aika, mutta sitten voi valita yksittäisen vuoden tai yksittäisen kuukauden. Sitten on sairaala. Oletuksena tämä näyttää niin kuin yhteistä materiaalia, eli jossa on kaikki sirosairaalat mukana, mutta sitten sieltä voitte valita niin kuin oman sairaalan myös, jolloin se raportti tulee oman sairaalan tiedoista. Sitten on bakteeremian kriteeri, jossa on kolme eri kriteeriä, joihin voidaan rajautua, ja ne on nämä, mitkä tässä lomakkeessa on tämä bakteeremian kriteerikohta, eli sen mukaiset. Sitten on erikoisala. Eli jos haluaa, niin voi ottaa jonkun tietyn erikoisalan, johon tämä raportti sitten niin kuin rajataan. Sitten on potilasryhmä, infektion lähde ja mikrobi. Mä näytän tuossa seuraavalla sivulla, sit, miltä nämä valikot näyttää. Mutta käytännössä siellä raportin alussa on tämmöiset niin kuin pudotusvalikot, josta voi valita sitten vuoden tai sairaalan tai erikoisalan, potilasryhmän ynnä muuta. Ja tämä raportti toimii niin, että aina kun täältä valitaan joku, vaikka valitaan oma sairaala, niin sitten muutaman sekunnin ajan se näyttää tällaista ohjelma suorittaa raporttia tiimalasia ja sitten se päivittää ne tiedot, että siinä muutama sekunti menee. Tässä on nyt mallia siitä, että kun klikkaa esimerkiksi tämän aika-valikon auki, niin mitä sieltä löytyy. Eli oletuksena se, tässä on valittuna tämmöinen, ehkä hämäävästi kerrottu, tässä voisi lukea koko aika, mutta teknisesti se on vaan mahdotonta. Eli tästä voi valita yksittäisen vuoden tai yksittäisen kuukauden tai sitten tämän koko seuranta-ajan, mikä nyt veriviljelyssä on vuodesta 1998 alkaen. Sitten samaan tapaan tästä sairaalasta. Teillä on nyt mahdollista sitten valita joko kaikki sairaalat tai se oma sairaala. Että tämä versio on nyt tästä THL:n raportista, jossa on sitten valittavissa yksittäisetkin sairaalat. Sitten on erikoisala, eli jos halutaan, niin voidaan rajata tämä raportti johonkin tiettyyn erikoisalaan. Ja sitten täällä on lisäksi lopussa myös sellainen vaihtoehto, kun erikoisala ei ole ilmoitettu. Sitten on potilasryhmä. Jos täältä valitsee nyt vaikka tämän kiinteän elimen siirto, niin sitten tässä raporttitaulukoissa infektiot näytetään vain sellaisista potilasryhmistä. Ja sitten on infektion lähde, jossa voidaan nyt valita infektion lähde ja rajata ne raportit siihen. Ja sitten mikrobi. Ja aina kun täältä jonkun näistä valitsee, niin
kestää hetken ja sitten tämä raportti päivittyy ja sitten siihen raportin alkuun tulee näkyviin ne valitut ehdot. Eli tässä on nyt tämmöinen esimerkki, että on valittu vuosi 2013 ja erikoisala naisten taudit ja synnytykset. Eli siinä raportin alussa näkyy, että millä ehdoilla se on niin kuin otettu. Ja tässä on tosiaan ne PDF, Excel ja CSV-linkit sitten, että jos haluaa vaikka viedä Excelin ne raportit, niin se onnistuu helposti. Tässä on sitten lyhyesti, mä näytän, ei käydä nyt niin sisällöllisesti läpi näitä taulukoita, mutta veriviljelyissä on ensin tämmöiset yleiset tiedot, jossa on, näissä esimerkkeissä on nyt näytetty tämä koko seuranta-aika ja kaikki sairaalat, että tämä on niin kuin se monen vuoden ajalta. Eli paljonko on osallistuvia sairaaloita, sitten tällä valitulla ajalla potilaita ja infektioita ja sitten taas hoitopäiviä ja niistä laskettu tämä infektioiden lukumäärä per 1000 hoitopäivää. Sen jälkeen tulee esiintyvyys erikoisaloittain ja samanlaiset tiedot potilaiden määrä, infektioiden määrä ja sitten hoitopäivät ja esiintyvyys. Ja sitten sen mukaan, mitä nyt tuolla hakuehtoja on rajattu, niin sitten tämä esimerkiksi tämä infektioiden määrä päivittyy. Et jos on valittu joku tietty potilasryhmä, niin sitten nämä infektioihin otetaan vain ne potilaat. Sitten on potilasryhmät ja altistavat tekijät. Eli tässä on potilasryhmä ja sitten paljonko oli infektioita ja mikä oli sen potilasryhmän osuus. Ja sitten on tämä sairaalainfektioiden lähde. Tämä on jaoteltu kahtiin, on niinku primääriset, sekundääriset ja sitten tämmöiset primääriset infektiot, jossa on keskuslaskimokatetri, niistä infektioiden määrä ja sitten osuus. Ja sitten on tämä varsinainen lähde ja infektioiden määrä ja osuus. Ja siinä varsinaisella raportilla nämä on kaikki peräkkäin niinku yhdellä web-sivulla, jota voi sitten rullata ylös alas, mutta ne on tässä nyt jaoteltu tälleen paloihin. Sitten on aiheuttaja mikrobit. Tässä on mikrobit tai mikrobiryhmät, löydösten määrä ja sitten tämän mikrobin tai ryhmän osuus siinä valittuna ajanjaksolla ja muilla hakuehdoilla. Sitten tämä näkyy vähän pienenä, mä voin näyttää vähän isompana kohta. Tässä on mikrobilääkeherkkyystiedot gram-positiivisista bakteereista. Eli tässä vasemmalla on nämä mikrobilääkkeet ja sitten on näitä mikrobeita tai mikrobiryhmiä ja sitten niiden tutkittujen lukumäärä ja sitten lukumäärät siitä, että mitkä on ollut niin kuin herkkiä tai sensitive, intermediate ja resistant, eli herkästä resistenttiin. Ja sitten myös tämmöinen I plus R-osuus prosentteina. Ja sitten gram-negatiivisista bakteereista sama. Ja tässä on vaan vähän isommalla niin kuin jaettuna kahtia, niin näkyy vähän paremmin. Näin. Sitten on vielä näiden veriviljelypositiivisten sairaalainfektioiden seurauksia. Eli kuolevuus viikon kuluessa tai 4 viikon kuluessa. Ja mikä prosenttiosuus potilaista on siinä ajassa kuollut. Ja sitten on myös tämä sama sitten mikrobeittain, eli viikon ja 4 viikon tapauskuolevuus. Sitten löytyy aiheuttaja mikrobiryhmät eri potilasryhmissä. Eli tässä vasemmalla on mikrobit tai mikrobiryhmät. Ja sitten on näitä potilasryhmiä, eli kiinteä elimen siirto ynnä muuta, kirurgia, synnyttäjä, tehohoito, vastasyntynyt. Ja näissä on löydösten määrä ja sitten tämä mikrobin osuus tässä potilasryhmässä. Ja nämä samat tässä vähän isommassa koossa. Ja siinä oli nyt veriviljelypositiivisten sairaalainfektioiden raportit. Eli tollasen sieltä saa ja se muutaman sekunnin viiveellä päivittyy, kun sieltä jotain hakuehtoja valitsee. Sitten seuraavaksi on Clostridium difficile -infektiot ja tämä on niin kuin hakuehdoiltaan yksinkertaisempi, että täällä on vaan aika. Koko aika, vuosi tai kuukausi ja sairaala, kaikki tai sitten oma sairaala ja erikoisala. Ja oletuksena
tämä samoin kuin tuo veriviljelypuoli näyttää koko ajalta kaikista sairaaloista, eikä ole mitään erikoisalan rajausta, mutta jos haluaa, niin semmoisen voi tehdä. Tässä on esimerkiksi nyt valittu sisätaudit, jonka jälkeen sitten, ja vuosi 2013, jonka jälkeen tämä raportti tulee sitten niin kuin niillä hakuehdoilla. Ja rakenteeltaan nämä Difficilen taulukot on yksinkertaisia. Täällä on yleinen ilmaantuvuus, jossa on kerrottu potilaiden määrä ja infektioiden määrä, ja sitten hoitopäivien määrä ja siitä laskettu ilmaantuvuus. Mitä? Onko? Okei. Okay. Nähtävästi tässä on... Joo, se on se, joka hyppää yli tuollaisen... Joo, mennään tähän sairaalasyntyisten ilma... Okei, okay. Jes, pientä korjattavaa. Eli sitten on sairaalasyntyisten ilmaantuvuus. Tässä on samaan tapaan potilaiden infektioiden ja hoitopäivien määrä ja siitä laskettu ilmaantuvuus. Sitten on vallitsevuus sairaalaan tulleilla potilailla. Samaan tapaan tässä suhteutetaan vain alkaneisiin hoitojaksoihin. Ja sitten lasketaan tämä vallitsevuus. Ja sitten on vielä diffisiile infektioiden seuraukset, eli vakavia infektioita ja sitten paljonko vakavia infektioita ilmaan uudelleen sisäänottoa. Näistä infektioiden määrä sitten näiden vakavien osuus. Ja sitten on tehohoito, kolektomia, uudelleen sisäänotto ja kuolema 30 vuorokauden sisällä näistä osuudet. Eli tämä diffisiile puoli on paljon yksinkertaisempi. Ja tässä on samaan tapaan PDF- ja Excel-linkit, jos sit haluaa ottaa vaikka jatkokäsittelyyn näitä. Leikkausalueen puolella aika- ja sairaalavalintojen lisäksi on toimenpideryhmä ja sitten tämmöinen koronaarikirurgia, hakuehdot ja muita tässä ei olekaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että oletuksena tämä näyttää niin kuin kaikista toimenpideryhmistä niin kuin yhdellä raportilla kerralla, mutta sitten voi valita jonkun näistä yksittäisistä ja sitten tietyt taulukot siinä tässä raportilla sit rajautuu pelkästään siihen toimenpideryhmään. Sitten tämä koronaarikirurgia on sellainen, joka käytännössä kun valitaan sepelvaltimoiden ohitusleikkaukset, niin tämä rajaa niitä infektioita, joita siinä sitten raportoidaan, että onko siellä leikkausalueen infektioilmoituksessa ollut ruksattuna kohta esimerkiksi rintakehän viilto. Ja samaan tapaan kuin näissä kahdessa muussakin raportissa, niin tässä alussa on tämmöinen yleiset tiedot, paljonko on sairaaloita seuranta-aikana mukana, potilaiden määrä, infektioiden määrä ja sitten toimenpiteiden määrä. Ja tästä laskettu tämmöinen ihan yhteis- tai yleisesiintyvyys. Sitten on nämä toimenpideryhmät. Paljonko sairaaloita tässä ryhmässä, sitten potilaiden määrä, infektioiden määrä, toimenpiteiden määrä ja sitten esiintyvyys. Sitten tulee infektiotyypit, pinnallinen, syvä ja leikkausalue kautta elininfektio kussakin näissä toimenpideryhmissä. Ja sitten laskettu infektioiden määrät ja infektiotyypin osuus. Sitten on taulukko, jossa on jaoteltu syvät ja leikkausalue kautta elininfektiot ja niiden esiintyvyys. Eli tässä on vasemmalla nämä toimenpideryhmät ja sitten on syvien ja leikkausalue kautta elininfektioiden esiintyvyys ja sitten määrä ja sitten vielä toimenpiteiden määrä. Sitten on pari taulukkoa tästä näiden leikkausalueiden infektioiden toteamisesta. Ensin on tässä taulukko, jossa on kerrottu kaikki uloskirjauksen jälkeen todetut infektiot, niiden määrä ja sitten osuus kaikista infektioista. Ja sitten on jälkitarkastus, uudelleen sisäänotto ja kotiutuksen jälkeinen seurantalomake ja sitten taas niiden määrät ja osuudet niin kuin kaikista. Sitten löytyy eri tavoin todetut infektiotyypit, jossa on tämmöinen taulukko, jossa on infektiotyyppi, pinnallinen haavainfektio, syvä tai leikkausalue elininfektio ja sitten, että onko todettu jälkitarkastuksessa vai uudelleen sisäänotossa vai kotiutuksen jälkeisellä seurantalomakkeella ja näistä tämmöinen niin kuin ristiintaulukointi. Sitten löytyy tietoa, mä näytän tämän kohta vähän isompana, esiintyvyydestä elektiivisesti ja sitten päivystyksessä
tai päivystyksenä tehdyissä toimenpiteissä. Eli tässä on taas nämä samat toimenpideryhmät. Sitten on infektioiden esiintyvyys, infektioiden määrä ja toimenpiteiden määrä. Ja sitten on elektiiviset päivystys ja sitten semmoinen, jossa toimenpideluokka on tuntematon. Mä näytän vähän isompana näin. Ehkä erottuu paremmin. Ja sitten on tästä saman taulukon loppuosa. Sitten löytyy tietoa tästä toimenpiteiden kestosta, eli miten se jakautuu. Ja tämä 75% tarkoittaa, että esimerkiksi nämä sepelvaltimoiden ohitusleikkaukset, niin 75% niistä on kestoltaan 250 minuuttia. Ja sitten jos se leikkauksen kesto menee tämän rajan yli, niin siitä saa yhden sitten riskipisteen. Ja se näkyy sitten siellä riskiluokituksessa tai raportissa taulukolla. Ja tässä on esiintyvyys sitten NNIS riskiluokittain. Ja otetaan vähän isompana. Eli tässä on toimenpideryhmät ja riskiluokka 0. Paljonko siinä on toimenpiteitä, infektioita ja sitten siitä laskettu esiintyvyys riskiluokka 1. Ja sitten riskiluokat 2 ja 3 yhdessä, ja sitten vielä jos riskiluokka on tuntematon. Sitten tulee aiheuttaja mikrobit. Tässä on mikrobeja tai mikrobiryhmiä, löydösten määrä ja sitten näiden löydösten osuus. Ja sitten on tavallisimpien aiheuttajamikrobien mikrobilääkeherkkyys, eli vasemmalla löytyy nämä mikrobilääkkeet. Ja sitten tässä on listattu nämä eri mikrobiryhmät ja sitten taas samaan tapaan kuin veriviljelyissä tämä tutkittujen määrä ja sitten SIR-lukumäärät. Kiitos. Tämä oli tiivis läpikäynti.